liittyen jotakin kysyttävää? No, tuossa vähän lyhyesti niin kuin korkeakouluopiskelusta, eli tuosta motivaatiosta ja itsenäisestä opiskeluotteesta me jo juteltiinkin, että sitä tosiaan näissä verkko-opinnoissa kaivataan ja tarvitaan, niin tosiaan kannattaa sitä ryhmäytymistä myös sitten paikallisesti siellä harjoittaa mahdollisuuksien mukaan. Ja toivottavasti siellä paikallinen opo voi esimerkiksi auttaa sit näissä, jos innostutte sitten tämmöisiä niin kuin yhteisiä opiskeluryhmiä tai piirejä järjestämään. Oma opo auttaa myös siinä, että kun mietitte, että kuinka nämä korkeakouluopinnot pystyy yhdistämään siihen omaan tutkintoon, onko siellä jotain hyväksilukuasioita tai muita, niin oma opo auttaa niissä. Ja tosiaan täällä JAMKissa ja korkeakoulussa kurssin laajuus kuvataan opintopisteinä. No mitä se yksi opintopiste sitten käytännössä tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että jos meillä on yhden opintopisteen laajuinen kokonaisuus, niin se tarkoittaa 27 työtuntia niin kuin opiskelijalle. Ja se työtunti pitää sisällään kaiken sekä niin kuin mahdolliset kontaktit, jos niitä kontakteja olisi, tai sitten sen itsenäisen opiskelun tehtävien tekemisen, jos siellä olisi mahdollisesti jotain tenttejä tai muuta, niin kaikki tavallaan sisältyy tuohon 27 työtuntiin. Eli me opettajat pyritään suunnittelemaan niitä kokonaisuuksia niin, että ton verran niin kuin suurin piirtein sitä työaikaa sinne menisi. Eli jos ajatellaan nyt, teillä on alkamassa niitä ammattiaineopintoja, jotka on 5 opintopisteen laajuisia, niin ne tarkoittaa 135 työtuntia. Jos ajatellaan, että te niin sanotusti olisitte päivätöissä tekemässä näitä opintoja, niin se on vähän reilu 3 viikkoa siitä tulee silloin työpäiviä, että mitä te opiskelisitte aina yhtä opintojaksoa kohden. No, tämä on sitten aina totta kai suhteellista, että jotkut haluaa panostaa opintoihin enemmän, niin sitten voi olla, että menee niin kuin enemmän työaikaa, sitten toiset tunnistaa, että tämä aihealue on vaikka helppo, niin ei tietenkään mene noin paljon työaikaa. Tai sitten voi olla joku aihealue, joka ei ole itsellä niin oma, että riittää tavallaan semmoinen niin kuin perusymmärryksen hakeminen ja sit arvosanassa esimerkiksi riittää vaikka se ykkösen taso, niin silloin tietenkään sitä työaikaa ei välttämättä käytä näin paljon. Eli tämä on semmoista suuntaa antavaa hahmotusta sitten siitä, että mitä se yksi opintopiste tarkoittaa. Ja noi opintojaksot, kun ne avautuu teille näkyviin tuonne työtilaan sitten kohta, niin siellä on tosi monipuolisesti niitä tehtäviä. Eli siellä voi tulla vastaan vaikka monivalintakysymyksiä, siellä voi tulla raportointitehtäviä, jossa kirjoitatte kirjallisia raportteja, siellä voi tulla PowerPoint-esityksiä, eli teette vähän niin kuin PowerPointilla esitysmateriaaleja, mahdollisesti nauhoitatte omaa puhettakin siihen niin kuin tueksi. Sitten siellä voi olla keskustelupalstoja, missä pääsette niin kuin keskustelemaan muiden opiskelijoiden kanssa. Blogin kirjoittamista, tosi niin kuin monipuolista se opiskelu on, että nykypäivänä ei kyllä enää ole täällä korkeakoulumaailmassa sitä, että olisi joku kirja ja mennään tenttiin. Et se on kyllä, se aika on onneksi jäänyt jo kauas, että tosi käytännönläheisiä ja monipuolisia asioita pääsette opiskelemaan, vaikka verkossa opiskelettekin. Ja arvioidaan tosiaan arvosanalla 1–5 tyypillisesti. Joitakin opintojaksoja saattaa olla hyväksytty hylätty arvioinnilla. Eli siellä riittää se tietty osaamistaso, että saa sen opintojakson hyväksytysti suoritettua. Ja sitten kaikilla opintojaksolla ei enää tosiaan ole tänä päivänä tenttiä, että voi olla opintojaksoja, jossa arviointi muodostuu puhtaasti vain niistä tehtävistä, mitä palautatte. Ja tosiaan sitten kun tämä korkeakoulupolku on suoritettu ja oma tutkinto on paketissa, niin sen jälkeen seuraavassa väylähaussa pitäisi hakea meille sisälle. Ja
Siellä niin kuin on sitten toki, jos on esimerkiksi vaikka armeija-asioita tai armeijan lähtö, niin sitten se voi olla semmoinen perusteltu syy, miksi voi sitten niin kuin lykätä sitä opintojen aloittamista, mutta haku pitäisi tosiaan tapahtua silloin heti valmistumisen jälkeen tänne meille. Noin. Tuossa olisi oikeastaan ne yleiset asiat, mitä tähän polkuun liittyy. Herääkö jotain kysymyksiä tässä vaiheessa? Täältä osa Katja huutelee, niin heitinkin tuonne kysymykseen, että mitkä näistä on numeroarvioinnilla näistä kursseista ja mitkä sitten hyväksytty, hylätty. Mietin lähinnä tätä sisällyttämistä sitten tänne perustutkintoon. Joo. Näissä noi ammattiaineet on kaikki numeroarvioinnilla. Eli noi logistiikan maailman kuljetusmuodot, hankinnan perusteet. Sitten osaajana kehittyminen, ICT-taidot, niin ne on hyväksytty, hylätty. Ja sitten noi matematiikka ja työelämän viestintä, niin niissä oli arvosanat. Mutta sitten jos ajattelitko, että se mahdollisesti jotenkin vaikuttaa, että voiko niitä niin kuin sisällyttää? Joo, pääsääntöisesti tarvitaan se numeroarviointi. Joo. No meillä on joidenkin näiden ammattiopistojen kanssa, jotka on tässä mukana, niin on tavallaan, heillä on tehty tämmöistä niin kuin päätöstä siitä, että jos korkeakouluopinto on hyväksytyllä tasolla, niin se esimerkiksi heidän niin kuin, tutkinnossaan tarkoittaa vaikka arvosanaa 3 tai 5, että siellä on tehty tämmöinen niin kuin oma sisäinen päätös siitä. Siihen ei ole semmoista valtakunnallista ohjeistusta, että siinä valitettavasti on niitä ammattiopistopohjaisia eroja vielä. Joo, tämä on ihan ok. Tässähän on hyvin monikurssinumeroarvioinnilla. Niin. Joo, kyllä. Noin. No, seuraavana oikeastaan olisi sitten, että me lähdettäisiin katsoa noita meidän järjestelmiä. Nyt mä katsoin, että siellä kun olette kerääntynyt yhteen, niin en tiedä, haluaisitteko testata vaikka sitten kännykällä tätä, että menette niin kuin kännykän kautta sitten katsomaan näitä järjestelmiä samalla, koska se voisi olla ihan hyvä, että te pääsette itsekin niin kuin testaamaan ja katsomaan, että miltä nämä eri järjestelmät näyttää. Eli voitte kaivella siinä mielessä omia puhelimia sieltä esille, jos teillä ei nyt koneetta ole siinä. Siellä on minä kysymys tuosta numeroarvioinnista vielä. Joo, kyllä. Eli joo, siellä oli kysymys, että riittääkö arvosana 1 niin kuin läpäisyyn. Eli kyllä. Eli 1 on korkeakoulussa tarkoittaa sitä, että se niin kuin pakollinen hyväksytty taso on suoritettu. Eli 1 on hyväksytty suoritusmerkintä ja sillä pystyy sitten hakeutumaan väylän kautta sisälle. Ja tällä hetkellä niin kuin me taataan tosiaan kaikille se väyläpaikka. Sitten jos tästä tulisi niin suosittua, että rupeisi tulemaan ihan valtavia määriä niin kuin ihmisiä sisälle, niin sitten todennäköisesti varmaan ruvettaisiin katsoa keskiarvoa, mutta tällä hetkellä niin 1 on riittävä ja sillä saa sen oikeuden hakea väylässäkin. Joo, ja sitten oli joku linjoilla, katsotaan. Mulla ei näy täällä eli Veikko olisi tulossa linjoille. Mulla ei näy Veikkoa täällä, että hän yrittäisi tulla. En siis pääse vielä hyväksymään Veikkoa tänne linjoille mukaan. Voisiko hän yrittää uudelleen?
Mä seurailen, jos tuohon tulee ilmoitus, että Veikko olisi tulossa linjoille vielä. Jees, eli tosiaan, jos on tablettia tai puhelinta, tai ei niin kuin, ole tietokonemahdollisuutta, niin lähdetään katsomaan näitä järjestelmiä. Ja no, noin. Eli tosiaan tuon käyttäjätunnuksen ja salasanan, niin sen voi käydä hakemaan tunnistus.jamp.fi-sivustolla. Mutta se edellyttää tosiaan sitä, että te olette saaneet ensin meiltä sen sähköpostiviestin, koska teidät pitää viedä meidän niin kuin rekistereihin opiskelijaksi. Eli sen jälkeen, kun teillä on tullut se aloitusviesti, että tervetuloa mukaan, niin sitten voitte käydä tuon tunnistuksen tai oman tunnuksen hakemassa. Ja siihen tosiaan tarvii omat pankkitunnukset, että pystytte tunnistautumaan. Ja jos ei niitä pankkitunnuksia vielä ole, niin sitten Opon kautta oman Opon-yhteyttä ja me huolehditaan sitten sitä kautta teille ne tunnukset. Mutta tuossa on tuommoinen verkkosivusto, jos vielä haluaa mennä niitä hakemaan. Ja Jamkissa on se hyvä puoli onneksi, että riittää, kun teillä on ne yhdet opiskelijatunnus ja salasana luotuna, niin niillä pääsette aina kaikkiin järjestelmiin. Eli ei tarvitse muistaa kovin monia tunnuksia. Ja meillä on tällaiset sivustot, kun meidän intra on elmo.jamp.fi. Ja me voitaisiin purkata sitä kohta. Sitten me käydään läpi Office 365, jossa on teidän sähköpostinne. Ja sähköposti Jamkissa on muotoa opiskelijatunnus@student.jamp.fi. Se teidän opiskelijatunnus on se kirjainnumeroyhdistelmä. Se voi olla vaikka AA ja 4 numeroa, niin se on nyt esimerkki niin kuin siitä opiskelijatunnuksesta, joka teillä on. Sitten me katsotaan tuo muulle oppimisympäristö, koska se on siellä nyt sitten semmoinen keskeinen, missä tulette työskentelemään paljon. Ja laitan tuosta tuon jaon pois. Ja otan tuolta tuon verkkosivuston esille. Ja me voitaisiin aloittaa sieltä Elmosta, eli tekeillä on jo tunnukset, niin pystytte testaamaan tätä. Eli elmo.jamk.fi on meidän intranetti. Laitan tuonne chattiinkin sen. Ja voitte viedä sen selaimeen. Ja ylipäänsä Jamkissa kaikki järjestelmät on aina muotoa, että se on järjestelmän nimi.jamk.fi, niin se sama logiikka onneksi siellä on sitten kaikissa sivustoissa aina. Täältä näyttää tosiaan tämä Elmo Intra, ja tämä on sellainen, mikä teidän omassa koulussakin on, niin tämä on sellainen sivusto, että jos Elmon muistaa, niin sitten täältä ainakin löytyy hyvin näitä suoria linkkejä eri järjestelmiin, eli kun kelaa etusivua vähän alaspäin, niin sieltä löytyy tämmöinen vaikka oikopolut-sivusto, niin täältä vaikka löytyy kivasti tämmöiset niin kuin, tärkeimmät verkkosivut, eli esimerkiksi jos tulee järjestelmien kanssa ongelmia, niin löytyy helpdesk, tai sitten täällä löytyy linkki kirjastoon, jos tarvitsee kirjoja, ja tosiaan Jamkissa löytyy tosi paljon erilaisia verkkokirjoja, mitä mahdollisesti hyödynnätte siellä opinnoissa, niin täältä pystytte niitä sitten lainaamaan täältä kirjaston kautta. Ja näillä samoilla Jamkin tunnuksilla pääsette niitä verkkokirjojakin lainaamaan sieltä. Ei siis tarvitse hakea niin kuin kirjastokorttia erikseen meille, eli toimii näillä opiskelijatunnuksilla. Sitten täältä löytyy vaikka opiskelijan tietojärjestelmät, tämmöinen niin kuin sivusto suoraan. Sitten raportointiohjeisiinkin on linkki, eli kuinka raportteja esimerkiksi kirjoitetaan. Eli tämä kannattaa muistaa. Samaten kuin täällä intrassa surffailee, niin hyvä asia, mikä tietää, niin täältä aina
kun kelaa tänne ihan sivuston loppuun, niin täältäkin löytyy sitten tämmöiset pikalinkit näihin tyypillisiin sivustoihin. Esimerkiksi vaikka Moodle on täällä olemassa. Office 365 ja sähköposti. Eli niitä voi sieltä vaikka hyödyntää. Mutta sen verran tuosta intrasta en rupea sitä sen tarkemmin käymään läpi. Se on enemmän teille, että voitte tutustua. Sieltä löytyy kaikkia mahdollista Jamkiin liittyen. Eli jos kiinnostaa, niin siellä voi käydä surffailemassa. Käydään sitten katsoa seuraavaksi sähköposti. Eli se oli o365.jamk.fi. Tuonne chattiin laitoin sen. Noin, nyt pitäisi näkyä tuo Office-paketti. Onko teillä omilla kouluilla käytössä Office-paketti? Jos on, niin sitten teille saattaa tulla vähän se haaste, että se meinaa automaattisesti kirjautua sillä teidän omalla koulutunnuksella, eli ammattiopiston tunnuksella. Niin jos tulee sellaista ongelmaa, niin sitten joko käyttämällä eri selainta, niin se voi auttaa asiaan, tai sitten täältä, mulla on nyt niin kuin englanninkielisellä tämä, mutta jos avaatte täältä selaimen ja avaatte private windown, mikähän se oli suomen kielellä, se oli joku suljettu istunto, olisiko ollut. Niin kun te avaatte tämmöisen suljetun istunnon välilehden, niin se ei ota silloin huomioon niitä teidän jo selaimuistissa olevia tunnuksia. Eli sitä kautta ainakin pitäisi päästä sitten avaamaan tuo Jamkin niin kuin tunnuksilla oleva Office-paketti. Onnistuko kirjautuminen tuonne Officeen? Voitte vaikka testata niitä reaktionappeja ja laittaa sieltä peukkua, jos onnistuu. Hyvä. Muutamia sieltä tuli. Hienoa. No sitten tämä on teille tuttu, koska Office on käytössä, mutta täältä tosiaan löytyy täältä 9 napin alta niin periaatteessa nämä eri sovellukset, mitkä teillä on nyt käytössä Jamkin myötä. Mutta täältä ennen kaikkea tuo Outlook-sähköposti, niin se olisi nyt se, mitä olisi tärkeää muistaa aina käydä katsomassa. Eli kaikki niin kuin opintojaksoihin liittyvät viestit, niin ne tulee tänne Jamkin sähköpostiin. Ja sitten jos tuntuu siltä, että ette halua niin kuin lähteä katsoa tämmöistä uutta sähköpostia, niin sitten kannattaa muistaa, että tämän sähköpostin voi laittaa niin kuin edelleen lähetykseen siihen sähköpostiin, mitä käytätte aktiivisesti. Eli täältä löytyy niin kuin oikeasta yläkulmasta tämmöinen ratas, ja sieltä asetuksista, kun valitsee sähköpostin, ja löytyy edelleen lähetys, niin täältä voi ottaa sitten vaikka edelleen lähetyksen käyttöön. Et jos teillä on joku semmoinen tuttu sähköpostiosoite, jota seuraatte säännöllisesti, niin sitten esimerkiksi voisi täältä niin kuin laittaa sen välityksen eteenpäin sinne joko oman koulun sähköpostiin tai henkilökohtaisen sähköpostiin, mitä hyödyntää aktiivisesti. Mutta suosittelen, että koska niin kuin opiskelette täällä Jamkissa myös nyt tässä tutkinnon ohessa, niin kannattaa hyödyntää myös tätä niin kuin Jamkin sähköpostia ja käydä säännöllisesti katsomassa, että onko tänne tullut jotakin. Mutta tämmöinen vaihtoehto sieltä tosiaan löytyy. Mutta mä luulen, että tämä riittää nyt tässä vaiheessa myös tästä Officesta, koska se on nyt teidän oman kotikoulun kauttakin jo monelle tuttu, mutta kannattaa täältä käydä tosiaan katsomassa sitten
näitä niin kuin järjestelmiä. Sen verran sanon, en tiedä onko niin kuin jo teidän oman kotikoulun kautta, mutta nyt niin kauan kuin te olette Jamkilla kirjoilla, niin teillä on mahdollisuus ladata täältä ilmaiseksi tämän uusimmat Office-paketin ohjelmat, niin se löytyy täältä etusivulta install, eli lataa sovellukset ehkä suomeksi, niin täältä sitten löytyy niin kuin nämä Office-paketit, jos on tarve vaikka omalle kotikoneelle niitä ladata, niin ne pystyy tosiaan lataamaan täältä, eli saa uusimmat versiot sitten tarvittaessa koneelle niin kauan kuin Jamkin tunnukset on vaan käytössä. Noin. Mutta sitten mennään sinne Moodleen, eli tämä on nyt se teidän oppimisympäristö, missä se opiskelu tapahtuu. Eli moodle.jamk.fi. Onko tämä tuttu järjestelmä? Onko teillä Moodle käytössä omassa koulussa? Laittakaa vaikka peukkua tai joo. Hyvä. Yes. Ainakin Tampereella näyttäisi olevan. Yes. No, eli täällä on nyt sama tilanne sitten, eli varmistakaa, että kirjaudutte tänne Jamkin tunnuksille ja Jamkin Moodle-työtilaan. Ja täältä se nyt sitten tosiaan Moodle täällä Jamkissa näyttää, eli kun te kirjaudutte sisään ja tuutte tänne etusivulle, se todennäköisesti vie teidät tähän työpöytäversioon. Ja tähän työpöytäversioon niin teillä pitäisi näkyä siellä nyt sitten ne opintojaksot, joita te suoritatte. Sekä nyt tällä hetkellä kaikilla näkyy siellä, jotka olivat eiliseen mennessä jo ilmoittautuneet ja käyneet Moodlessa, niin mä pystyin nostamaan ne opiskelijat jo tänne teidän yhteisen Moodle-työtilaan. Eli tämmöinen logistiikan korkeakoulupolku, ryhmä syksy 2023, niin tällainen tosiaan siellä pitäisi teillä nyt sitten näkyä. Ja tämä työtila on tämmöinen yleistyötila, jossa on nämä asiat, joita me ollaan nyt käyty läpi, niin ne löytyy täältä tällä tavalla kirjallisena versiona. Eli täältä löytyy tervetuloa-sivu, josta löytyy, jos mä laitan tämmöisiä yleisiä tutor-viestejä. Sitten jos meillä järjestetään tutor-tunteja, niin sitten täältä löytyy tämä Zoom-linkki, eli vastaava, mihin olette nyt kirjautunut. Sitten täällä on kuvattu tämä koulutuksen sisältö. Sitten täällä on HOPS ja ilmoittautuminen. Jamkin järjestelmistäkin on vähän mainittu asioita. Mun esittäytyminen. Ja sitten täällä on kerrottu hakemisesta tutkintoon. Ja sitten täältä löytyy myös tämä logistiikka-insinööritutkinnon esittely. Jos se kiinnostaa vielä enemmän, niin täältä löytyy sitten siihen sellaisia linkkejä, joita kannattaa käydä tutustumassa. Mutta ylipäänsä tästä Moodlesta, niin tämä työpöytänäkymä on tosiaan semmoinen hyvä päänäkymä, mistä näkyy aina se kokonaiskuva, että mitä opintojaksoja mulla on menossa. Ja sitten aina kun jokaisen opintojakson valitsee, niin sitten pääsee aina tähän kyseisen opintojakson näkymään. Ja jokaisessa opintojaksossa löytyy aina jonkunlainen etusivu, missä on kerrottu se opintojakson kokonaisuus, ja siitä kannattaa aina lähteä liikkeelle. Eli katsoa, että mitä kaikkea siihen opintojaksoon nyt itse asiassa kuuluukaan. Ja sitten semmoinen hyvä seurantatyökalu on, niin että täällä Moodlen oikeassa reunassa löytyy aina opintojaksoista tämmöinen edistymisen seuranta, joka kerää sitten kaikki ne tehtävät, joita siihen kyseiseen opintojaksoon kuuluu, niin tänne se alkaa niistä muodostaa niitä palkkeja. Jos ne on sinisenä, niin ne on tekemättä, sitten se muuttuu vihreäksi, kun se on tehty tai palautettu. Ja täällä tosiaan löytyy tämmöisiä
nuolinäppäimiä, millä saa aina näitä eri sivupalkkiominaisuuksia näkyviin. Eli niitä klikkailemalla voi rakentaa semmoisen oman hyvän näkymän itselleen. No, mitä nyt pitäisi sit seuraavaksi tehdä, niin pyytäisinkin, että te voisitte mennä tänne HOPS ja ilmoittautuminen välilehdelle. Mä laitan tästä vielä kyllä muistutuksen tämän meidän tapaamisen jälkeenkin, mutta nyt tässä on hyvä mahdollisuus tehdä tätä samalla. Eli täällä on tämmöinen HOPS ja ilmoittautuminen välilehti, ja sieltä mä pyytäisin teitä kaikkia tekemään tämmöisen ilmoituksen siitä, että minkälaista tutkintoa olette suorittamassa parhaillaan siellä omassa ammattiopistossa. Eli se löytyy tämmöisellä valintatoimintolla, että kun klikkaatte sen auki, niin täältä voitte täpätä sen, että minkälaista tutkintoa olette suorittamassa. Tämä tieto tulee pelkästään mulle näkyviin tuutorointia varten. Ja sen jälkeen, mitä on tarkoitus tehdä, niin on palauttaa tämmöinen HOPS-suunnitelma. Ja tämä HOPS-suunnitelma on tosi lyhyt tämmöinen kommentti siitä, että kun te olette nyt ilmoittautunut tähän ensimmäiseen osioon korkeakoulupolussa, laitan vähän isommalle, että näkyy, niin teidän tulisi aikatauluttaa osan 1 ammattiaineopinnot, eli minkälaisella aikataulusyklillä ajattelette, että teidän olisi hyvä suorittaa ne opinnot. Eli jos suoritatte esimerkiksi 2 vuodessa, niin sitten nämä ensimmäisen osan opinnot pitäisi melkeinpä aikatauluttaa nyt ensimmäiselle lukuvuodelle sitten. Tai sitten jos opiskelet 3, niin sitten ensimmäiselle 1,5 vuodelle. Ja se palautus tehdään tämmöisellä keskustelulla. Kun avaatte sen tehtävän, niin siellä on sitten kirjoitettu ohjeistus vielä. Eli avaa uusi keskustelu, avaa se omalla nimelläsi, kopioi tämä 3 opintojaksoa siihen keskustelupalstaan ja kirjoita niiden opintojaksojen perään, vaan se semmoinen niin kuin suunniteltu suorittamisajankohta. Eli esimerkiksi nyt sitten logistiikan maailma tulee kaikille näkyviin, se mahdollisesti jo näkyykin siellä teillä, ja se tulee nyt syksyllä, mutta sitten miten suoritatte kuljetusmuodot ja hankinnan perusteet, onko se kevät 24, kesä 24, minkälaista rytmiä ajattelette itselle. Ja sitten vaan palautatte sen tai lähetätte sen keskustelun, ja mä saan sen kautta sitten vähän peilattua sitä, että minkälaista tutkintoa olette suorittamassa ja minkälaista aikataulua olette suunnitellut, niin minä käyn jokaisen tuon palautuksen läpi ja annan siihen omat kommenttini. Sen voi tosiaan, jos tietää jo tässä vaiheessa, niin voi tehdä, tai sitten ensi viikkoon mennessä niin on hyvä sitten se palauttaa. Mä laitan siitä tosiaan vielä ilmoituksenkin teille. Nämä on nyt niin kuin ne ensimmäiset vaiheet, ja sen mukaan sitten kun teillä on tuo HOP-suunnitelma tehty, niin sitten täältä löytyy ilmoittautuminen näille osan 1 opintojaksoille. Eli logistiikan perusteet tulee kaikille automaattisesti, mutta sitten kuljetusmuodot ja hankinnan perusteet, niin näille pitää sitten ilmoittautua siinä rytmissä, kun te haluatte ne suorittaa. Eli jos te haluatte jo nyt lähteä myös kuljetusmuotoihin opiskelemaan, niin sitten täällä pitäisi käyttää ilmoittautumislinkki täyttämässä. Jos te haluatte suorittaa sen vasta niin kuin kevään puolella, niin nyt ei tarvitse tehdä vielä mitään, vaan keskitytte siihen logistiikan maailmaan, ja sitten vuodenvaihteessa käytte täyttämässä tuon ilmoittautumisen, ja noin viikon sisällä siitä ilmoittautumisesta se opintojakso tulee sitten teille näkyviin sinne Moodleen. Eli se menee sen oman aikataulun mukaisesti sitten tämä ilmoittautuminen näille 2 opintojaksolle. Mä näytän tästä, eli se näyttää tutulta tämä ilmoittautuminen, niin tänne tosiaan joudutte vähän täyttää taas nämä omat yhteystietonne, ja käyttäkää aina sitä oman koulun sähköpostiosoitetta, niin varmistetaan sillä, että te olette näitä korkeakoulupolkuopiskelijoita.
Ja sitten kakkososaan tulee oma ilmoittautuminen myöhemmin. Nyt meidän ei siihen kannata mennä, että mä muistuttelen siitä sitten lähempänä, kun se on oikeasti ajankohtaista. Eli nämä tehtävät olisi nyt silleen, mitkä pitäisi tässä, voitte tehdä joko nyt tai sitten ensi viikon aikana. Laitan tosiaan viestin vielä sitten tämän tapahtuman jälkeen teille muistutuksen. Herääkö jotain kysyttävää tässä vaiheessa? Taitaa olla selkeää ilmeisesti. Varmistan, että tuolta eli nyt me on käyty läpi se kokonaiskuva, mihin olette lähtenyt mukaan. Nyt me ollaan sitten myös käyty läpi nämä eri niin kuin tärkeimmät järjestelmät. Eli käytännössä se on sähköposti ja tämä Moodle, jota on pakko ainakin hyödyntää tässä polkuopintojen aikana. Muuten kannattaa käydä sitten tutustumassa näihin eri linkkeihin ja mahdollisuuksiin, järjestelmiin tuolta Elmon Intran kautta. Eli siellä oli kirjasto ja kannattaa hyödyntää sitä kirjaston niitä sähköisiä kirjoja sitten sieltä esimerkiksi aina tarpeen mukaisesti. Voidaan tuossa tämän virallisen tilaisuuden jälkeen niin linjoille voi tosiaan jäädä, jos oli jotain haasteita niiden tunnusten kanssa, niin voidaan niitä käydä läpi. Eli sitten me voitaisiin oikeastaan katsoa sitä logistiikan maailman-opintojaksoa, joka on se ensimmäinen opintojakso, josta te lähdette liikkeelle. Eli kun menette sinne teidän omalle työpöydälle, niin osalla teistä löytyy jo logistiikan maailman-opintojakso siellä. Voisiko taas vähän näyttää vaikka peukulla, keneltä löytyy se sieltä jo? Hyvä. Minkälainen tilanne siellä Tampereen luokkatilassa on? Onko siellä jo ihmisiä, kellä näkyy logistiikan maailma? Muutama viittasi tuossa, että on saanut jo Moodlen auki ja siellä näkytään. Hyvä. Oikein hyvä. Tuolta mä aukasen. Näin. Elikkä täältä ne teidän opintojaksot sitten tulee näyttämään. Nämä Moodle-layoutit saattaa olla vähän erilaisia riippuen opintojaksoista. Tässä nyt on esimerkiksi löytyy aina tiilejä per teema. Siinä edellisessä, mikä oli se meidän yhteinen työtila yleisesti tähän koulutukseen liittyen, niin siinä oli välilehdet käytössä, jossa oli siellä vasemmassa reunassa niin kuin välilehti-navigointi. Sitten voi olla, että joskus välilehdet saattaa olla täällä ylhäällä. Et vähän niin kuin työtiloissa on pikkasen eroja, mutta nopeasti siihen sitten tottuu, kun pysähtyy hetkessä katsoa, että miten tämä sivusto oikein toimii. Mutta tämä logiikka kuitenkin kaikissa opintojaksoissa aina on, että siinä on aloitussivu ja sieltä löytyy tämmöinen aloita tästä -osio, ja se aloita tästä -osio on aina teille opiskelijoille sitä varten, että te saatte siinä semmoisen hyvän kuvan siitä, että mitä tässä opintojaksossa oikein tulee tapahtumaan. Ja tässä on esimerkiksi kerrottu, että mitä opintojaksolla, minkälaista osaamista me tullaan tavoittelemaan. Tässä on vaikka logistiikan maailmassa, että tavoitteena on, että ymmärrät, mitä logistiikka on ja miten se linkittyy erilaisten yritysten ja organisaatioiden toimintaan. Ymmärrät logistiikan trendejä ja tiedostat niiden vaikutuksen tulevaisuuden logistiikkaan. Osaat myös nähdä kiertotalouden logistiikan osana. Tiedät logistiikan eri osa-alueet ja ymmärrät niiden merkityksen logistiikkaan kokonaisuudessa. Ja
aina näiden tavoitteiden mukaan sitten opettajat pyrkii niin kuin rakentamaan sen sisällön niin, että se osaaminen sieltä näihin tavoitteisiin suhtautuen niin kuin rakentuu. Ja tämä logistiikan maailma on nyt sitten tämmöinen non-stop-opintojakso, ihan niin kuin kuljetusmuodot ja hankinnan perusteetkin on. Tämä non-stop-opintojakso tarkoittaa sitä, että teillä on itse mahdollisuus päättää se aikataulu, että missä aikataulussa suoritatte opintojakson. Ja se aikataulun valinta tapahtuu tässä aloita tästä osiossa. Eli täällä löytyy niin kuin syksyaikataulu, kevätaikataulu ja kesäaikataulu. Ja täältä löytyy sitten tämmöinen oma tehtävä. Eli kun te käytte valitsemaan tästä aikataulunne, eli jokaisen kannattaa se nyt syksyllä valita esimerkiksi, kun lähdette liikkeelle, niin sen jälkeen teillä tulee sitten toi työtila näkyviin. Eli tässä syksy ja tallennan valinta, niin hetkinen, oliko täällä vielä joku toinen tehtävä? Joo, kyllä. Niin sillä te saatte niin kuin sen aikataulun valittua. Sen jälkeen täällä on kuvattu, että miltä opintojakso tulee näyttää sisällöllisesti. Eli täällä on vaikka teemat, mitä on logistiikka, logistiikan trendit, hankinta- ja materiaaliohjaus, sisä- ja tuotantologistiikka, kuljetukset ja informaatiologistiikka. Sitten täällä on näköjään tämmöinen verkkokoe sekä arvioinnista on kuvattu, että kuinka ne arviointipisteet oikein kertyy. Sitten täällä on Jankin eettiset periaatteet. Eli täältä pääsette lukemaan vähän niistä eettisistä periaatteista. Niihin kannattaa tutustua tässä alkuvaiheessa. Siellä kerrotaan ylipäänsä, että kuinka toimin eettisesti hyvänä opiskelijana. Siellä voi kuvata esimerkiksi vaikka tavallaan, että sitoudun siihen, että en esimerkiksi kopioi asioita tai että kunnioitan muita opiskelijoita ja tämmöisiä asioita. Ja tuosta pääsette avaamaan ne eettiset periaatteet ja lukemaan, tutustumaan niihin. Ja sitten sen jälkeen täällä on tämmöinen tehtävä, että olen ymmärtänyt jonkin eettiset periaatteet ja sitoudun niitä noudattamaan. Mä nyt tässä teen tälle nopeasti näin, kun pääsen sitten näyttää teille sitä opintojaksoa. No niin tämän jälkeen sitten, kun te olette tehnyt tuolla aloita tästä osiossa ne NS-pakolliset tehtävät, niin sen jälkeen sitten te pääsette lukemaan aina nämä eri teemat, ja nämä avautuu täältä sitten nämä eri niin kuin materiaalit, mitä siihen kyseiseen teemaan kuuluu. Ja sitten siellä löytyy tosi selkeästi kerrottuna, että tässä on niin kuin tehtävän 1 palautuslaatikko, ja sitten siihen liittyy tehtävän 1 itsearviointi, sitten se paketti onkin kasassa. Mulla on nyt opettajanäkymä, niin mulla näkyy sitten tuolla noi muutkin eri aikataulujen palautuslaatikot, mutta periaatteessa sen mukaan, että jos te valitsette syksyn, niin teillä näkyy aina sen kyseisen rytmin mukaiset palautuslaatikot. Kannattaa lukea tehtäväannot aina hyvin, että mitä siellä oikein tavoitellaan, ja tästä sitten pääsee etenemään aina teema kerrallaan. Ja täällä tosiaan oikeassa reunassa näkyy sitten tämä edistymisen seuranta, ja sieltä pääsee myös niin kuin hyppäämään niin tehtäviin, mitä siihen opintojaksoon esimerkiksi liittyy. Tuo jäi mulla näköjään kesken. Ja, no, jostain syystä mulla toi eettiset periaatteet ei nyt hyväksy. Noin. Sitten, mutta näin tavallaan se logiikka menee aina opintojaksoilla. Täältä löytyy myös opettajayhteystiedot, eli aina jos mitään kysyttävää tulee opintojaksoihin liittyen, niin sitten sieltä voi olla
yhteydessä aina opettajan kysyä, että jos opintojaksosta ei vaikka ymmärrä jotain tehtävää tai sitten haluaa varmistaa jotain asioita tai tulee niin kuin, haasteita sen opintojakson suorittamiseen liittyen, niin sitten aina voi olla yhteydessä opettajaa. Että me kyllä mielellään opiskelijoita aina tuetaan ja autetaan. Hyvä. Tuleeko tässä vaiheessa jotain kysyttävää? Mietityttääkö joku? Mitäs jos aikataulu venähtää eikä ehdi tehdä ennen deadlineja tehtäviä? Joo. Jos nyt esimerkiksi vaikka on ilmoittautunut logistiikan maailmasta, valitsee tuon syksyn kokonaisuuden ja sitten käy niin, että ei ehdi palauttaa kaikkia ennen sitä syksyä, niin vähän riippuen opintojaksosta, niin joissakin opintojaksoissa voi olla mahdollisuus, että sä pystyt itse muuttaa sitä, niin kuin, että mä vaihankin syksyn toteutukselta vaikka kevääksi. Mutta aika monessa opintojaksossa se varmaan menee niin kuin opettajan kontrolloinnin kautta. Eli sit siinä tilanteessa niin kannattaa olla siihen opettajaan yhteydessä, että hei, en ehtinyt suorittaa nyt syksyn aikana, niin haluan suorittaa sen keväällä, niin sitten he niin kuin muuttaa sitä niin, että teidät siirretään sinne kevään toteutuksille. Toki siinä kannattaa sit olla sillä tavalla tarkkana, että jos on jotain palauttanut, niin kuin syksyn palautuslaatikoihin, että tavallaan ne jää sit sinne, että pystyy niitä hyödyntämään, että muistaa itselle aina tallentaa niitä tuotoksia hyvin, että voi hyödyntää niitä sitten siellä toisessa toteutuksessakin, että ei tarvitse ihan nollasta lähteä liikkeelle sitten. Semmoinen, mikä teillä nyt on, niin että se NS-pakollinen deadline on se osa 1, osiossa on se maksimiopiskeluaika on 1,5 vuotta. Eli siihen mennessä ne opinnot osasta 1 pitää saada suoritettua, että te ehditte sitten edetä sinne osaan 2. Se, että miten teillä on tavallaan oikeus sitten yrittää niitä opintojaksoja siinä opintojen aikana niin kuin uudestaankin, mutta kannattaa toki yrittää se kerralla kuntoon periaatteella, että muuten sitten alkaa sitä tehtävää kertyä kyllä niin paljon, että helposti se sitten rupeaa kuormittamaan niitä myöhäisempiä opintojaksoja. Joo, eli jos valitsette tuon syksyn aikataulun, tuolle tuli chattiin kysymys, että onko syksyn aikataulussa enää 2 kuukautta aikaa, niin se on tosiaan totta. Eli syksyn opintojaksossa kaikki tehtävät pitäisi olla palautettuna 10.12. mennessä. Jos tietää jo, että toi syksy on liian tiukalla aikataululla, niin sitten kannattaa esimerkiksi valita toi kevät, että sitten teillä on tuonne toukokuulle asti aikaa. Mutta aika usein niin kuin kokemuksesta ehkä sanoo, että tavallaan niin kuin, vaikka valitsee sen pitemmän aikataulun, niin aika usein se tarkoittaa sitä, että sitä opiskelua vaan vähän niin kuin lykkää ja sitten sä loppujen lopuksi kuitenkin suoritat se aika napakasti siellä niin kuin opinto-oikeuden loppuvaiheessa. Et siinä mielessä toi 2 kuukautta niin tälle logistiikan maailmalle, joka on tämmöinen johdanto-opintojakso, niin
on se sinänsä ihan realistinen, jos tietää, että siellä kalenterissa on mahdollisuus tai löytyy sitä aikaa niin kuin opiskella. Et silloin kannattaa keskittyä vain tähän opintojaksoon ja ottaa ne muut opintojaksot sitten vasta keväälle tai kesälle. Mutta sitten taas jos tietää jo, että on tosi niin kuin ruuhkainen nyt vaikka koulun ja työn puolesta esimerkiksi syksy, niin sitten kannattaa valita jo suoraan vaikka toi kevät ja saa sitä kautta sitä aikaa sieltä enemmän itselle. Eli sitten kun tämä logistiikan maailma on periaatteessa suoritettu, niin sen jälkeen tosiaan, jos siis haluaa vaikka suorittaa kurssi kerrallaan, niin sen jälkeen sitten te menisitte takaisin tänne logistiikan korkeakoulupolku Moodle-työtilaan HOPS ja ilmoittautuminen välilehdelle. Ja täältä te voisitte sitten ilmoittautua vaikka kuljetusmuodot opintojaksolle. Ja sitten sen ilmoittautumisen jälkeen, niin se tulee viikon sisällä viimeistään sitten se työtila teille näkyviin ja pääsette aloittaa sitten tämän kyseisen opintojakson opiskelut sieltä Moodlesta. Ja vastaavalla tavalla sitten se hankinnan perusteet. Minna, Joo. Tampereelta yksi kysymys. Täällä on Aikkarin Oko Miia, terve. Moi. Niin monet ovat minulta kysyneet, että mitä sitten jos käykin niin, että nämä jääkin kesken. Saakin tehtyä vaikka vaan 6 opintopistettä tai saa tehtyä vaan 15 ja sitten viekin työelämä ja muut kuviot mennessään, niin saako niistäkin sitten jotakin, niin kuin, että onko niistäkin jotain hyötyä sitten, jos sitten vaikka hakeutuukin 3 vuoden päästä pääsykokeiden kautta vaikka sinne teille tai hakee johonkin muualle ammattikorkeakouluun, niin onko näistä niin kuin vajaista suorituksista mitään hyötyä? Ja sitten toinen kysymys, että tuleeko jotain rangaistuksia, jos nämä jää kesken? Mikä oli se toinen kysymys? Ja tuleeko jotain rangaistuksia, jos nämä jää kesken? Niin just, joo. No, ensin niistä hyödyistä, niin tosiaan aina kun te saatte opintojakson suoritettua, niin te saatte siitä sitten itsellenne sen merkinnän opintorekisteriin ja te saatte sen itselleen tavallaan sen suoritus- tai opintorekisterin joka tapauksessa tulevaisuutta varten. Eli sitten kun te mahdollisesti myöhemmin menette johonkin korkeakouluun, se ei välttämättä tarvitse olla JAMKissa, vaan menette vaikka jonnekin muualle niin kuin opiskelemaan korkeakouluun, niin näitä opintoja pystyy sitten hyödyntää siellä opinnoissa sisällyttämään jatkossa sitten. Aika monessa tutkinnossa on kuitenkin vaikka vapaasti valittavia opintojaksoja, että jos päätyykin vaikka kaupan alalle vaikka opiskelemaan esimerkiksi tradenomiksi, niin sitten sä voit näitä logistiikan opintoja sisällyttää sinne vapaasti valittaviin. Jos taas sitten haluat, niin kuin tosiaan käy niin, että työelämä vaikka vie muutamaksi vuodeksi ja hakeudut JAMKille sitten myöhemmin, niin nämä sitten saat ne hyväksiluvut kuitenkin sitten siellä siinä vaiheessa, kun tuut sinne tutkintoon. Eli tosiaan saat suoritusmerkinnän, ne jää tänne meidän rekisteriin, saat tulostettua itselle opintorekisteriotteen suoritetuista, pystyt hyödyntämään niitä jatkossa mahdollisesti tulevaisuuden ammattikorkeakoulun tutkinnoissa. Ja sekä sitten toki se oppio, mitä saa niin kuin niistä opintojaksoista. Että kyllähän tämä logistiikan maailmakin, vaikka että jos saa tämän yhdenkin opintojakson suoritettua, niin en tiedä, miten sieltä saa niin kuin sitä hyväksilukua sieltä omaan tutkintoon, mutta sitten saa kuitenkin sitä semmoista hyvää pohjatietoa siitä tavallaan niin kuin insinööritason niin kuin logistiikan maailman näkökulmista, että mitä asioita siihen liittyy. Että onhan se kuitenkin aina se oma osaaminen kasvaa joka tapauksessa. No sitten, että tuleeko jotain sanktioita, niin ei tosiaan tule. Eli tämä on semmoista, että kun te ilmoittaudutte, niin te saatte sen opintoajan ja te saatte itse sitten päättää tavallaan, että kuinka te hyödynnätte tämän opintoajan, että pyrittekö niin kuin suorittaa kaikki opinnot vai käykö sitten niin, että tämä opiskelu ei ole nyt mun juttu, että mä saankin suoritettua vaikka yhden opintojakson, niin mitään sanktioita ei niin sanotusti tule. Että kaikista tärkeintä tässä mun mielestä on, että pääsee kokeilemaan
että onko tämä insinööriopinnot mun juttu, saa hyvän ymmärryksen siitä, että mitä se niin kuin oikein vaatii, minkä tyyppistä se opiskelu on, niin se on niin kuin avuksi tulevaisuutta varten. Sitten meillä on ollut esimerkiksi semmoinen polkuopiskelija, joka ei saanut kaikkia polkuopintoja suoritettua. Hän oli kuitenkin tuolla kakkososiossa mukana, ja hän suoritti siellä niitä matematiikan opintojaksoja, ja koska hän suoritti siellä niitä matiikan opintojaksoja, niin hän sai siitä tosi hyvää apua sitten varsinaiseen pääsykokeeseen, että hän sitten kuitenkin hakeutui niin kuin pääsykokeen kautta sisälle. Eli tavallaan niin kuin hyötyjä on, että vaikka niin kuin, et loppujen lopuksi suorittaisikaan sitä kokonaan ihan sinne loppuun asti, niin joka tapauksessa sitten se oppi ja osaaminen siinä kasvaa. Joo, sitten on kysymys tuolla chatissa tuosta kevätaikataulusta. Eli logiikka on tosiaan sellainen, että te voitte vaikka valita nyt sen kevätaikataulun, niin se avautuu jo ne kaikki tehtävät siellä. Se, miten nämä aikataulurytmitykset vaikuttaa sitten opiskelijaan, niin on se, että jos te valitsette syksyn aikataulun, niin ne syksyn tehtävän palautukset niin kuin käydään läpi, kommentoidaan ja arvioidaan siihen sen syksyn deadlineen mennessä. Sitten jos te valitsette nyt kevään aikataulun, te suoritatte sen vaikka nopeasti, niin sitten teillä menee kuitenkin aika pitkään ennen kuin te loppujen lopuksi saatte sieltä sen arvosanan niin kuin sen kevätaikataulun mukaisesti. Se on siinä oikeastaan se vähän niin kuin se heikkous, jos valitsette niin kuin, sellaisen aikataulun, jossa on pitkä niin kuin suoritusaika. Toki voi yrittää sitten opettajalle laittaa viestiä, että hei, että mä menin tuohon kevätaikatauluun ja olen jo palauttanut kaikki tehtävät, että voisitko niin kuin käydä ne tehtävät läpi, mutta se on niin kuin se logiikka tavallaan, että sillä aikataululla ohjataan sekä opiskelijan että opettajan sitä työsykliä. Ja tässä tosiaan sitä logistiikan maailma. Mä nyt avasin tästä esimerkiksi tämän logistiikan maailmaan, ja täällä on tämmöinen teema 2, logistiikan trendi. Niin täällä on niin kuin kuvattu hyvin tarkasti, että mitä siellä oikein aina kyseisessä teemassa tai moduulissa täytyy tehdä. Eli täällä on esimerkiksi käsitteiden selittämistä, sitten on ohjeistettu, että kuinka pitkä se tuotoksen pitäisi olla. Sitten vähän tämmöistä pohdintaa, että niin kuin harjoitellaan sitä semmoista analysointia, pohdiskelua. Ja sitten täällä on niin kuin jollain tavalla niin kuin aina kerrottu se, että miten se arviointi tapahtuu, että miten ne pisteet vaikka sillä opintojaksolla kerääntyy. Nyt kun me puhutaan näissä niin kuin ammattiaineissa, nämä on niitä alkupään opintoja, niin nämä on enemmän semmoisia niin kuin perustietoa, pohjatietoa kasvattavia, niin täällä niin kuin tehtävän muotokin on sit enemmän sellaista, että arvioinnissakin vaaditaan niin kuin, vähän, että siellä voi olla vaikka just monivalintaa tai sen tyyppistä. Ja sitten mitä pidemmälle insinööriopinnoissa mennään, niihin syventäviin opintoihin, niin sen enemmän siellä tulee sit niitä soveltavia tehtäviä, että missä niin kuin saatetaan tehdä vaikka jonkinlaisia niin kuin analyysityökaluja hyödyntää, ja niistä tehdään sitten johtopäätöksiä ja sen tyyppistä, että ne vaan niin kuin muuttuu haastavammaksi ja mielenkiintoisemmaksi sitten ne opinnot siellä opintojen edetessä, mutta tämä on kyllä niin kuin, nämä on tosi hyviä tämmöisiä pohjatietokursseja ja pääsee monipuolisia tehtäviä kyllä tekemään. Hyvä. Mä jätin tähän loppuun vähän aikaa, että jos jollakin on semmoista niin kuin tarvetta jutella ja tässä vaiheessa niin kuin omaan tilanteeseen liittyen esimerkiksi, että on tunnusten kanssa tai muuten haasteita, niin jään tähän linjoille. Mutta nyt
toivoisin, että kaikilla olisi semmoinen hyvä ymmärrys, että mihin olette lähtenyt mukaan. Eli mitä tapahtuu seuraavaksi, niin siellä yleisessä logistiikan korkeakoulupolkutilassa, niin siellä pitäisi käydä tekemään, se ilmoittaa, että mitä tutkintoa suoritat, ja käydä tekemään se alustava hopsi näille ammattiaineille, eli millä aikataululla lähden suorittamaan. Ja jos on jo tarve lähteä logistiikan maailmanopintojakson lisäksi suorittaa jotain muuta opintojaksoa, eli kuljetusmuotoja tai hankintaa, niin sit sille pitäisi ilmoittautua. Mutta suosittelen, että keskittykää ensin tuohon logistiikan maailmaan rauhassa, tehkää se sieltä omalla tahdilla niin kuin pois, ja sen jälkeen sitten ottakaa niitä seuraavia opintojaksoja sieltä esiin. Ja logistiikan maailmanopintojakso tosiaan tulee tai on jo kaikilla näkyvissä siellä, ja tärkeintä on lähteä sieltä, aloita tästä ruudusta tutustumaan, että mitäs kaikkea siellä oikein tullaan tekemään. Kun siellä on ne valinta-asiat tehty, niin sen jälkeen se työtila tulee itselle näkyviin kokonaisuudessaan, ja pääsette aikatauluttaa niitä omia tehtäviä. Joo, ja hyvä Milla, kiitos kommentista, että ei vielä näy tuo Moodle-työtila logistiikan korkeakoulupolku. Mä tosiaan eilen kävin katsomassa ja lisäämässä opiskelijat, jotka oli jo käyneet Moodlessa kerran, niin sitten mulla oli mahdollisuus teidät lisätä. Eli mä käyn nyt varmistamassa vielä tämän jälkeen, että jokainen ilmoittautunut on siellä varmasti ryhmässä mukana. Vieläkö herää kysymyksiä, kommentteja? Jos ei, niin kiitos tästä osiosta. Oli mukava päästä näkemään. Vähän osaa porukasta näkyy sieltä Tredun päässä, ja kiva oli nähdä teitä linjoilla mukana. Ja toivotan tosi paljon tsemppiä tähän alkuun. Kannattaa lähteä tosiaan ryhdikkäästi liikkeelle, niin sitten niistä tulee semmoinen osa sitä omaa arkea. Ja ihan mitä tahansa kysyttävää, niin ootte muhun yhteydessä, että olen täällä tosiaan teitä varten. Haluan auttaa teitä tämän korkeakoulupolun kanssa, että se olisi mahdollisimman sujuvaa ja ei menisi ainakaan aikaa sitten semmoiseen niihin NS-opintojen turhiin asioihin, eli että jos ei löydä jotain tai joku asia ei toimi, niin älkää jääkö liian pitkäksi aikaa itseksenne niitä pähkimään, vaan olette sitten yhteydessä, autan kyllä mielelläni. Ja tosiaan omaan paikalliseen opoon kannattaa myös olla yhteydessä, että jos siellä innostutte vaikka vähän porukalla näitä opintoja tekemään, niin suosittelen sitä lämpimästi, että ette jäisi ihan yksin verkko-opintojen kanssa. Kiitos kaikille. Mun puolesta virallinen osio on nyt ohi, ja mä jään tähän linjoille, jos on sellaista kysyttävää, mitä haluatte käydä mun kanssa vielä läpi, niin jään odottaa tähän hetkeksi aikaa. Tsemppiä kaikille! Kiitoksia Tredulle.